tonne puolelle, se ei mennyt ympäri tosta. Tuolla meni valssit sekaisin vitosta, joka kolme päästä. Aivan. Ei täällä ole, niin sit se tuli taas. Joo. Joo. Joo, ei siinä ole ollut mitään. Tota mä muuten pelkäsin tota 15 jo etukäteen. Mä ajattelin, että tuo on just semmoinen, missä mä munaa niin olan takaa ton viivan kanssa joka päivä. Mä munasin jopa, mulla oli hinta, niin mä munasin sit silti. Mä ajattelin, että mä harjoittelin sitä. Hehtys! No kun mä aina lähden liian aikaisin tota, niin kääntelin. Niin. Mä tein sillä ihan Loistavaa! Täällä olen! Joo, minuuttia. Siitä mä käsin aina.